Oi, oi! Hieno hissu! Mitä pitää tehdä? Pujut. Jyri. Ei kopissa tuu mitään nauhalle. Ei kun mulla on se mikki. Sami! Sami! Hei! Se oli takapatja yritys se! Miten paska! Hyvä oli, mä jäin ohjaa siihen. Ei mitään, kömpelen ukko vaan. Onks mulla se kymää nyt sit lennosta? Joo, hieno! Hyvä oli. Semmoinen suhteellisen helpottava tähän. Ilmaksä! Tärkeä oli. Hyvä oli, Joni! Vähän helpompaa ajat nyt, päästään peliin sisään. Hidasta vähän. Hyvä nuori. Oho. Oho. Otetaan yhden taklaukset tohon, niin saadaan vähän tota... Siinä on! Siinä on! Hei! Tuomari väliin. Nosta siihen! Ei. Tähän kannattaa pelata alalta, jos noin sen pelaa. Oi, hieno! Painaa! Come on, Heino! Tärkeä, tärkeä! Kaukoot! Kaukoot! Mä tää yhden tästä. Mä tää yhden tästä. Hyvä oli, tärkeä. 7-1, 9-7 ja 5. No niin, come on, mennä. Ulos lähti. Ei se... Ei ees tarvinnut taklata. Noin, riksapai! Päästäkö yrittää vielä puoli minuuttia, tuohon yksi onnistuu. Mut sen jälkeen, kun sä sanoisit, että ollaan paskoja, niin kuusi tainnut mennä, eikö viisi? Hyvä riksaa, Hino! No ajat. Ei oo mikään ihan jääkiekon juhla. Hieno oli! Ysi 7-3 syöttäjä. Ysi 7-3 syöttäjä. Tärkeä, saatiin jotain muisteltavaa saunaa sen. On ne hienoja ollut tänään meidän maalit kyllä. Kuulla sitä viimeinen maalintekijä. Kiitoksia, onko hammas kunnossa? Kiitos. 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 Mä liekosta. Kiitos. Ei tuntunut 9-2 voitolta, mutta... Kiitoksia, kiitoksia. Se oli semmonen. Pitäkää pupi auki!